töpöläinen. Mistäs minä sinut löysin? Sinä löysit minut Aittakorven koulun keltaisen osan ikkunan lipalta. Niin sieltä minun. Niinpäs löysinkin. Ihan totta. Laitetaan se tänne. Näin. Joo. Se oli Aittakorven koulu ja 3.12. Aittakorven koulu. Noin, nyt näkyy. Ja päivää. Kuulkaa, tänään me opetellaan yksi minun lempiaineistani, nimittäin hiippailu. Ja minä teen teistä hiippailun maailman mestareita. Mutta osaako joku sanoa, että miksi se hiippailu on meille tontuille niin kovin tärkeää? No, Ben? Joo, näin on. Eihän me muuten voitais raportoida mihinkään, että onko siellä ollut kilttejä lapsia ja aikuisia opettajia ja rehtoreita. Niin, ei millään. Sen takia se hiippailu on meille niin kovin tärkeää. Joo. Nythän me kuulkaa, me lähdetään hiippailemaan. Näin on. Matka lyhty matkaan ja menoksi. Hii, jo nähdään. Joo, näin on. Kaupungin talo. Loistava paikka harjoitella hiippailua. Hiippailussahan äärettömän tärkeää on valita oikeanlaiset hiippailusukat. Paljaat jalat käy myös hyvin, tai sitten jonkunlaiset tossut, mutta niistä ei saisi lähteä hirveä täältä. Hiippailussa äärettömän tärkeää on valita piiloutumispaikat hyvin. Joo, ne ei saa olla sellaisia paikkoja, mistä joku voi suuttua. Joo, esimerkiksi opettajan pöydän alunen. Eli valitse piilopaikat hyvin. Oho. Kaupungin johtaja Esa Sirviö. Joo, hyvä paikka. Wow. Kaupungin johtajan huone. Hiippailu kaupungintalolla suoritettu. Annan itselleni 10. Olin loistava. Kukaan ei huomannut. Tuikku, sun sukka jäi.